Työelämässä oppiminen on yhteistyötä, johon osallistuvat opiskelija, työpaikkaohjaaja, koko työyhteisö sekä oppilaitoksen edustaja. Yhteistyön tavoitteena on luoda opiskelijan työelämässä oppimisesta onnistunut oppimiskokemus kaikille. Niin, että opiskelija entisestään motivoituu alasta ja tehtävistä ja näin työelämään saadaan innostunut ja osaava työntekijä. Työpaikalla tapahtuva oppiminen on käytännön työtehtävien tekemistä aidossa työelämässä ammattilaisten ohjauksessa. Työpaikalta nimetään opiskelijalle vastuullinen työpaikkaohjaaja. Oppilaitos tukee työpaikkaohjaajaa ohjaustehtävässään ja tarvittaessa järjestää koulutusta. Muun muassa Oulun toppiverkosto järjestää alakohtaisia, monialaisia tai yritykselle räätälöityjä koulutuksia Pohjois-Pohjanmaan alueella. Ammatillisessa koulutuksessa työpaikalla tapahtuva oppiminen toteutetaan joko oppisopimuksella tai koulutussopimuksella. Molemmat toteutustavat sopivat kaikenikäisille opiskelijoille. Ennen opiskelijan koulutus- tai oppisopimuksen alkamista laaditaan opiskelijan henkilökohtainen osaamisen kehittämissuunnitelma, josta käytetään myös lyhennettä HOKS. Tässä opiskelijan osaaminen, osaamistarpeet sekä tutkinnon perusteet ja työpaikan työtehtävät sovitetaan yhteen. HOKSissa määritellään, mitä tutkinnon ammattitaitovaatimuksia työpaikalla opitaan ja arvioidaan. Työpaikalla oppimiseen liittyen opettaja, opiskelija ja työpaikkaohjaaja laativat HOKSin yhdessä. Opiskelijan työtehtävät suunnitellaan tukemaan oppimista. On tärkeää, että opiskelija pääsee mukaan laajasti työpaikan työtehtäviin ja tutustumaan työn kaikkiin osa-alueisiin. Suunnittelemalla työtehtäviä ja varmistamalla niiden monipuolisuus, opiskelijalle muodostuu myös käsitys työpaikan toiminnasta kokonaisuutena. Työpaikkaohjaajan rooli on tärkeä opiskelijan ohjauksessa työpaikalla. Samoin opiskelijan, ohjaavan opettajan ja työpaikkaohjaajan yhteistyö. VATTI, vastavuoroisuutta työelämäyhteistyöhön -hanke toteutetaan Euroopan sosiaalirahaston rahoituksella. Hanketta koordinoi ammattiopisto Luovi ja kumppanina toimii koulutuskuntayhtymä OSAO.